Moikka! Ennen kuin hypätään itse dokkariin, mä haluaisin sanoa pari sanaa itse projektista ja sen taustoista. 2020-luvun suomalaisen arjen sykli on hyvin hektinen. Tämän myötä meidän kyky vastaanottaa laajemmin informaatiota hupenee ja asioista tulee meidän omissa päissä vittumaisenkin mustavalkoisia. Mä itse syyllistyn tähän about joka päivä. Mä pyrin kuitenkin olemaan itselleni armollinen, sillä olenhan minä myös vain ihminen. Mutta tästä me päästään kuitenkin hyvänä aasinsiltana itse dokkariin. Vaikka päihderiippuvuudesta kärsii Suomessa noin 20% väestöstä suorasti tai epäsuorasti, me ylläpidetään ilmiötä ja sitä koskevien ihmisten yllä valitettavan vahvaa stigmaa. Mä en kuitenkaan halua uskoa, että isossa kuvassa stigma syntyisi siitä, että me yksinkertaisesti ajateltaisiin, että päihderiippuvainen tai päihderiippuvaisen ihmisarvo olisi millään tavalla alhaisempi. Mä haluan nähdä, että meidän ymmärtämättömyys addiktion taustatekijöistä aina lapsuusvuosista poliittiseen päätöksentekoon estää meitä luomasta laadukkaampia mielipiteitä ilmiön ympärillä. Tämän takia mä haluan opettaa itseäni ja toivottavasti myös teitä siitä, kuinka me tarvitaan entistä vahvempaa kolmikantakeskustelua. Tämän kolmikantakeskustelun myötä mä haluaisin nähdä, että me voitaisiin toteuttaa rakentavampaa päätöksentekoa, jossa yhdistyy tutkittu tieto ja empatia. Ykkönen käy, kakkonen käy ja voi laittaa ylös. No niin, lähdetään alusta. Moikka, Joonas. Moikka. Otetaan tähän alkuun tämmöistä ihan perus kuulumisen vaihtoa. Miten sulla menee? Just tänään. Just tänään, tällä hetkellä. No, menee hyvin. Viime viikko lomaa, niin on ollut ihan tuoreet jalat taas töissä ja arjessa. Ja huomenna on taas lomaa. Hyvin. Joo, aurinko paistaa. Mä oon ensin asunut lapsena Alppilassa Porvoon kadulla. Sitten me ollaan muutettu tuohon Hermanniin. Et siinä mä oon niinku lapsuuteni pyörinyt Alppila, Vallila, Hermanni, Arabia-akselilla. Lapsuudessa mun niinku ydinperheeseen kuului mun mutsi. Faija oli aika vähän mukana mun elämässä. Ja toki sitten Faijan äiti, eli mun isoäiti, oli jonkun verran enemmän ja toki sitten äidin puolen niin kuin perheenjäsenet. Et sieltä puolelta mummu ja enot ja sillä tavalla. Mun äiti on kotoisin tuolta Pohjanmaalta Pietarsaaresta, sellaisesta pienestä kaupungista. Ja muistaakseni olin 10-11, mä taisin mennä 4. Pietarsaareen. Et aluksi oli sellainen idea, että muutetaan sinne vuodeksi, että kokeillaan. Ja sitten me muutettiin sinne ja jäätiin pitemmäksi aikaa kuin vuodeksi. Jos sä mietit sun suhdetta vaikka sun äitiin, silloin niin mennään ihan niin kuin lapsuuteen. Se mitä sä sieltä muistat, ehkä ikäakselit jotain sanotaan
4-10, about jotain tällaista näin. Miten sä kuvailisit? Olit sä läheinen sun äitin kanssa? Joo. Et äiti on kuitenkin ollut se mun ainut vanhempi aina mun elämässä tietyllä tavalla. Kyllä mä oon ollut aina läheinen mun äidin kanssa. Ja mä oon kokenut, että mun äiti on mulle ollut aina tavallaan turvallinen ihminen, turvallinen aikuinen. Totta kai mun äiti on mulle ollut aina myös tosi rakas. Mutta joo, kyllä mä ajattelen, että se on ollut sellainen niin kuin suhde, joka on ollut silleen niin kuin se kuuluukin. Mulla oli oma moppi mukana. Onko viikonloppu mennä tässä? Markus toi mulle perävaunulla tänne ihmesieniä. Tän takia Jussi on mukana. Mä oon Mirva Suutarinen ja toimin täällä nykyään toiminnanjohtajana. Opiskelijana tulin vuonna 2006, eli lähes 20 vuotta sitten. Ja jotenkin ihan heti alusta alkaen niin se tuntui jotenkin tosi, tämä paikka ja tämä työ niin kuin tosi omalta ja luonnolliselta ja niin kuin tunsi olevansa tärkeä. Et meidän pääasiallinen kohderyhmähän on niin kuin laitoskuntoutuksesta, laitoskuntoutuksen käyneet tai avokuntoutuksen käyneet päihdetoipujat, niin se vaihe just kun se kuntoutus on ohi, niin on tärkeää, että ottaa niin kuin aikaa sille, että tutustuu itteensä siitä, että kuka on. Tämä on se paikka, missä voi turvallisesti, turvallisessa ympäristössä tulla tutustua itteensä ja etsiä sitä suuntaa elämälle. Okei, no niin, huomenta. Kuka aloittaa? Joo, huomenta kaikille. Ihan hyvä viikonloppu oli. Mä olin perjantai kattelee Rautapersettä ja Rohtoria Roihuvuorossa. Oli kyllä niinku aika itämäinen keikka. Lauantai menikin sitten tosiaan Myrtsin NA-infolla pitäessä. Mut ei mitään, ihan chilli viikonloppu. Tehdään hyvä viikko. Kiitos. Kiitos. Joo, mulla meni viikonloppu kyllä tosi hyvin ja tuli otettua aurinkoa ja paloinkin vähän sen ja olin tossa 2 päivää naama ihan punaisena. Ja aloitin treenit kanssa tällä viikolla uudestaan, niin se on tuntunut kyllä tosi hyvältä. Päässyt taas treenaamaan ja kiva aloittaa uusi viikko. Mukavaa päivää kaikille. Kiitos. Mä kävin perjantaina pojan ja sen joukkuekaverin kanssa kattoo HJK:n peliä ja poika pääsi sit saattamaan pelaajia kentälle. Se oli varmastikin tähän mennessä elämän kohokohta. Mutta tehdään tää viikko tästä alta pois, niin ensi viikolla on sitten jalkapalloturnausta ja kaikkea vähän semmoista rennompaa ja kivempaa. Niin hyvä tästä. Niin, kiitos. Kiitos. No mun tie tänne oli silleen, että asuin tuolla Malmilla asumisyhteisössä ja olin käynyt myllyhoidon ja piti sitä aikaa ruveta täyttämään jollain. Ja tietenkin se, että oli hankala nyt ylipäänsä mennä uusiin paikkoihin, mutta että stoppi tuli sillä lailla vaihtoehdoksi, että siinä asumisyhteisössä toinen asukas oli käynyt täällä ja kertoi, että lähden mukaan ja aloin tässä ensin kävijänä pyörimään. Kävin varmaan alkuun syömässä. Mutta sitten niin huomasin, että täällä pystyy niin etsimään semmoista tekemistä semmoisten ihmisten kanssa, että ne päihteet ja ne päihteen niin houkutukset ei ole siinä mukana. Ja sitten siitä jäin tähän kuntouttavaan työtoimintaan. Niin sä oot entinen käyttäjä? Joo. Kuinka kauan sulla on ollut käyttäjän historiaa? 6-17-vuotiaasta asti se oli niin ongelmakäyttäjä. 36-vuotias olin, kun aloin sitten käymään täällä. Paljon teillä on kävijöitä about vuodessa? Viime vuoden niin kuin kohtaamisia kaikissa meidän toiminnoissa niin oli 6000. Se on ihan hyvä luku. Se on hyvä luku. Et me kohdataan valtava määrä niin kuin tätä kohderyhmää. No, mä en tehnyt oikeastaan mitään viikonloppuna. Eilen kävin 2 vuoden tauon jälkeen juokseen lenkkiin. Mä kävin juokse 6,7 kilsaa. Sitten mä vähän pelasin eilen. Mä latasin ton Dotan tohon koneelle ja mä sitä hakkasin sitten eilen ja sitten vähän maalailin ja... Huomenta. Meillä oli tosiaan se Dungeons and Dragons.
Joo, ja oltiin johonkin, mitä 9 asti pelaamassa sitä. Oho. Joo, ja sitten lauantaina kävin kipinäläisten kanssa heittää fribaa. Sitten sunnuntaina kävin salilla ja mä sain mun tavoitteen rikki. Eli mä kyykkäsin Smithissä 100 kiloa. Vittu, yes! Tätä on odotettu! Joo, on jalat vähän kipeät. Ei mun muuta. Mä muistelen, että ensimmäinen kerta on ollut just 4-5-luokalla. On sieltä mutsin kaapista jotain likööriä vienyt ystäväni kanssa ja sitä niinku juotiin. Ja mä en muista, että se niinku itse päihtyminen tai humaltumisen kokemus olisi ollut mitenkään merkittävä tai että mä olisin siitä nauttinut. Mä muistan, että mä nautin siitä, että mä tiesin, että nyt mä voin kertoa, että mä oon ollut niinku jurrissa. Se on ollut enemmän tämmöinen status. Niin, joka tavallaan juontaa tosi paljon siihen, että toki se mun niinku herkkyys on näkynyt aikaisemminkin muuta, mutta varsinkin sitten kun me muutettiin, niin se pelko siitä, että jotenkin näille uusille tyypeille täällä koulussa selviää, että mä oon jotenkin erilainen tai mä oon jotenkin nolo tai huono tai esimerkiksi, että mun isä ei ole kokonaan suomalainen, mä en ole täysin niinku suomalainen, että se jotenkin niinku selviää ja mä paljastun ja siihen mä tarvitsin niinku ihan valtavasti jotenkin sellaista niinku roolia ja toi oli esimerkiksi hyvää niinku rakennusaineistoa mielestäni niinku silleen, että voi olla niinku makea ja näyttää ulospäin niin kuin mä en välittäisi, vaikka oikeasti mä en paljon muuta kuin välittänyt siitä, että mitä minusta ajatellaan tai hyväksytäänkö mut. Oliko muuten sun faija Pietarsaaressa ollenkaan? Ei. Faija ei ole ollut ikinä Pietarsaaressa. Tulitte ihan kahdestaan mutsista. Joo. Kuinka paljon sinulla kävijöiden nimi ulkoa? No aikaisemmin silloin kun pyörin vaan tässä vuosikaudet, niin muistin kyllä kaikki. Nyt muistaa enemmän niinku kasvot. Et se on niinku makeeta, että mun lapsi aina, ihan sama missä me kävellään, niin mä näen aina jonkun ja sit se on aina silleen, että toi oli varmaan sun töistä. Niin on. Et siis ihan uskomattomia niinku. Me järjestetään niinku mitä vaan. On ollut benchihyppyä ja on ollut hankikroolausta ja ihan siis niin, että ihan mitä vaan ihmiset keksii, niin mielellään lähdet. Bänditoimintaa myös. Joo, ja nyt siellä on pari huikeat bändiäkin. Vankimessuilla esiintyy sitten. Toipuvat tamponit on toinen. Mikä toipuvat tamponit? Toipuja tamponit. Kyllä. Onko se räppiä vai mitä se on? Se on vähän punkki. Punk-henkistä? Kyllä. Okay. Mukainen nimi oli Jimmy. Se oli hito kova nimi. Piikarit oli Jimmy. Valitettavasti on myös henkilöitä menehtynyt, että on myös heistä tehty muistotauluja ja jouduttu pitää muistotilaisuuksia, että ne on kyllä aina, niin, että toki se ihmisten niin kuin eteenpäin meno tuo niin kuin iloa, mutta sitten nämä on aina ne kohdat, missä jää niin kuin miettimään, että olisiko voinut tehdä jotain toisia. Niin. Siihen mennessä, kun mä aloin olla 13, niin mulla oli kuitenkin aika niin kuin sietämätön olo itseni kanssa. Se mun niin kuin hoitamaton ja diagnosoimaton niin kuin keskittymishäiriö, joka tapasi sit sen niin kuin valtavan hormonipiikin, joka murrosikä toi ja sen sellaisen niin kuin angstin, mitä siinä iässä niin kuin koetaan. Niin mä muistan, että mä en ikinä voinut niin kuin relaa. Mä olin aina semmoisessa niin kuin, jotenkin puristuksessa ja sitten ne päihteet alkoi tarjoa siihen jotain. Että ne oikeasti helpotti sitä mun niinku pelkoa just siitä, että mua ei hyväksytä, mä en kelpaa, mä en ole tarpeeksi hyvä, mä oon jotenkin huono. Mä paljastun, että mä oon erilainen. Niiden kautta mä niinku lievitin niitä mun niinku syvimpiä pelkoja ja sitten ne tarjosi mulle fyysisesti sitä. Ja toki siis henkisesti sitä, että niinku tuntuu, että hetkeksi se niinku hirveä humina tuolla hupussa niinku rauhoittuu. Et se niinku, sen ikäisenä mulle se niinku keskittyminen ja paikallaan olo ja niinku tylsyyden sietäminen, se oli niin haastavaa. Et sit niille päihteille rupesi olemaan käyttöä myös tollaisiin oireisiin. Toki se oli vahvistunut se mun tarve näyttää kaikille, että mä en välitä, mä oon makea, mä oon ehkä jopa vähän vaarallinen ja jotenkin niinku supersiisti jätkä.
THL on mitannut jätevesistä huumausaineiden määriä vuodesta 2012 lähtien. Ja siitä vuodesta 2012 niin amfetamiinin, metamfetamiinin, MDMAn ja erityisesti kokainin käyttömäärät, niin ne on kolminkertaistunut. Ja mikään mittari ei niin kuin näytä, että huumeiden käyttö olisi jotenkin niin kuin vähenemässä. Olisi hyvä keskittyä niihin juurisyihin, että minkä takia ihmiset sitten käyttää huumeita. Miksi ihmiset ajautuu niin kuin päihderiippuvuuteen? Tällä hetkellä meillä on esimerkiksi Suomessa psykiatrisissa palveluissa palveluntarjonnan kriisi. Tai jos ihan suoraan sanotaan, niin psykiatriahan on Suomessa ihan niin kuin romahtamispisteessä. Ja tämä, että meillä on tämän psykiatriankaan nyt ongelmia, niin sehän tulee heijastumaan siis vuosikymmenien päähän. Se tulee heijastumaan niin kuin niiden ihmisten, ketkä on nyt nuoria aikuisia, niin se tulee niin kuin heijastumaan niin kuin heidän lasten elämään. Ja nämä kaikki, mitä säästetään niin kuin nyt, niin ne menee maksuun 15, 20, 25 vuoden päästä. Sä joskus oot kertonut mulle sen tarinan, miten sä oot ensimmäisen kerran, oliko se jossain autotallissa vai missä kavereitten kanssa vetänyt rivissä kamaa ekan kerran? Joo. Se ei ollut eka kerta, kun mä vedin kamaa. Mä olin kokeillut Subutexia ja amfetamiinia ennen sitä, mutta olin niitä niin kuin nokittanut, eli vetänyt viivoja. Se oli ensimmäinen kerta, kun mä piikitin ja mä olin silloin, mä olin 14 tai 15. Se on ollut niin kuin 8-9 luokan välistä kesälomaa, mikäli muistan oikein. Ja joo, meillä oli siinä porukassa muodostunut sellainen haave, että me halutaan kokeilla kaikkia huumeita ja me halutaan myös niin kuin kokeilla suonen sisäisesti. Ja sitten tosiaan niin kuin, meitä oli semmoinen 8-10 jätkää siinä ydinporukassa ja 2 heistä oli sitten tämmöisen foorumin ohjeistuksen avulla opetellut, että miten suonen sisäisesti pistetään huumeita ja sitten se oli, jonkun porukat lähti johonkin ja me painottiin sinne autotalliin ja kaikki sai sen oman ruiskun ja neulan ja väsättiin ne Subutexit sinne veden sekaan ja sitten siinä tosiaan jonotettiin, että ne 2 kaveria pistää meille ne huumeet. Mä olin jonossa viimeisenä. Mä muistan, että mä olin samaan aikaan ihan helvetin peloissani. Että kyllä mulla oli joku semmoinen intuitio, että tätä ei pitäisi tehdä. Ja että pelottaa, niin kuin, että osaaks noi, että mitä tässä tapahtuu tai että niin kuin, mulla ei hirveästi ollut semmoisia lääketieteellisiä faktoja hallussa. Samaan aikaan mä katoin niitä mun ystäviä, jotka sai sen piikin ja heidän reaktioita siihen ja mä ajattelin, että toi näyttää niin hyvältä, että mä en voi jäädä siitä paitsi. Jonka lisäksi oli myös se niin sanottu statuspaine, että mä en ole se jätkä, joka ei tässä nyt vetänyt. Ja sitten tuli se mun vuoro, se pistettiin ja meni muutama sekunti ja mä muistan, että se niin kuin jotenkin täytti mut, että kaikki ne pelot, mitä mä tuossa äsken kuvailin siitä, että paljastunko mä, kuulunko mä, kelpaanko mä, mitä musta tulee, niin oli poissa. Se niin kuin mun mielestä ratkaisi siinä hetkessä kaiken. Mä koin sellaista niin kuin rakkautta, mä koin sellaista niin kuin valtavaa hyväksyntää ja yhteenkuuluvuutta, mitä mä en ollut saanut mun elämässä. Ja silloin ajattelin sitten, että tätä mä haluan tehdä. Että tältä mä haluan, että musta tuntuu elämässä. Ministeri Juuso, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, meidän täytyy kaikkien muistaa nyt, mistä tässä on kysymys. Tässä on kysymys siitä, että mikäli me emme saa julkisen talouden menoja kuriin, meitä uhkaa EU:n alijäämämenettely, mikä voi johtaa esimerkiksi Suomen luottoluokituksen alenemiseen, mikä voi johtaa korkojen nousuun, mikä voi johtaa lainan
siihen, että meille ei myönnetä enää lainoja. Totta kai minä puolustan sosiaali- ja terveyshuollon menoja niin pitkälle kuin mahdollista, mutta täytyy pitää myöskin järki kädessä ja katsoa tämän tilanteen yli vähän isommalla, laajemmalla näkökannalla kuin pelkästään sosiaali- ja terveydenhuollon näkökulmasta. Haluaisitko vähän avata tätä sun omaa työhistoriaa, taustaa? Mitä kaikkea se on sisältänyt? No, ihan alun perin mä ollut siis ikäihmisten palveluissa silloin niin lukioikäisenä, mutta sitten mä oon opiskellut kasvatustieteet ja sitten erityispedagogiikan, sitten opiskellut opettajaksi perheneuvojaksi ja sitten ratkaisukeskeisen psykoterapiakoulutuksen käynyt. Mutta mä oon tehnyt samaan aikaan silloin töitä koko aika ja mä väitän, että mä oon oppinut vähintään yhtä paljon kyllä siitä niin kuin kentällä tehtävästä työstä. Pisimmän ajan mä oon tehnyt erityislastensuojelussa, eli sen tyyppisissä suljetuissa lastensuojeluyksiköissä, joilla nuorilla tai heidän lähipiirillä ongelmat on jo tosi vakavia, eli puhutaan niin kuin väkivallasta, rikollisuudesta, vaikeista päihdeongelmista, hyvin vaikeista mielenterveysongelmista. Miten sä näet tällä hetkellä, kuinka paljon me arvostetaan yhteiskuntana julkista sektoria ja sitten eritoten niin kuin järjestökentän toimijoita? No, nykyinen hallitus ei arvosta. Ja ne leikkaukset on katastrofaalisia. Mutta ehkä se siinä hämmentääkin, että meillä on taloushallituksessa itsensä niin kuin freimaava hallitus, joka tekee säästöjä, jotka tulee myös rahallisesti kalliimmiksi. Koska tavallaan se, että nyt kun laitetaan hyvinvointialueet sopeuttaa hyvin nopealla aikataululla aivan valtavia määriä, niin silloin leikataan ennaltaehkäisystä, niistä tavallaan ensin perustason palveluista. Ja samaan aikaan leikataan aivan niin kuin 130 miljoonaa vuoteen 2027 mennessä sote- tai niin kuin järjestöiltä. Niin tämä on niin kuin katastrofaalinen kompo. Ja mä jossain sitä pohdin niin, että itse asiassa hallitus leikkaa lasten ja nuorten turvallisista aikuisista. Koska leikataan niistä edellytyksistä, joista osa vanhemmista kykenee olemaan vanhempia ja pitämään turvallista ehjää perhearkea yllä. Ja samaan aikaan leikataan niistä julkisen sektorin peruspalveluista, jotka auttaa joko niitä lapsia ja nuoria tai niitä perheitä. Ja sitten kun me leikataan näistä molemmista, niin meillä jää yhtäkkiä lapsia ja nuoria, joille ei ole elämässä välttämättä ketään niin kuin vanhempaa tai läheistä aikuista, joka ehtii kysyä, miten heillä menee tai varmistaa, että heillä on kaikki hyvin. Mutta kyllä ne tulee sitten näkymään meillä niin kuin rikollisuuden lisääntymisenä, lisääntyvinä työttömyyskustannuksina tulevaisuudessa, jos halutaan tällaisia mittareita katsoa, mutta myös ihan niin kuin sen erikoissairaanhoidon paineen kasvuna, koska me tiedetään, että sit päihtyneenä tapahtuu myös enemmän luonnollisesti loukkaantumisia, onnettomuuksia ja tämän tyyppisiä asioita. Sitten se kormittaa myös viranomaisia, vaikka poliisia paljon enemmän. Asiat on ollut paremmin. Itse koin, että silloin 10-15 vuotta sitten oli paremmin asiat, että oli pitkiä laitoshoitoja. Saattoi olla niin kuin useamman kuukauden tai sitten oli tämmöisiä yksiköitä, missä asuttiin ja sitten oli sitä intensiivistä hoitoa vuodenkin. Niin onhan se ihan eri lähtökohta, että sä elät siinä ja hoidat ittees ja kuitenkin elät sitä normielämää siinä myös niin kuin ympärillä, niin onhan ne lähtökohdat ihan eri kuin se, että nykyään sä voit olla kuukauden. Ja rajallisesti paikkoja tietenkin se, että ei puhuta niin kuin kymmenistä, vaan puhutaan niin kuin 10 tai alle paikkoja esimerkiksi tämmöisissä jutuissa, niin se on tosi vähän. Se on kamala fiilis, että kun meet hakemaan apua ja sitten sulle sanotaan, että periaatteessa että muuten kyllä, mutta kaikki paikat on täynnä. Noita ei montaa kertaa tarvitse tommosia vastauksia saada, kun ne hanskat tippuu. Niin. Ja sit sua ei edes oteta vakavasti. Niin. Sehän siinä on, että päihdekuntoutujaa tai entistä päihteiden käyttäjää ei oteta vakavasti. Ihan sama, meneekö se terveyskeskukseen, meneekö se päihdepolille. Että siihen tarvii aina jonkun todistelemaan, joka on ihan perseestä. Eihän nyt missään muualla niinku ole tämmöistä järjestelmää. Että silloin on valtava ero, että onko Jussi mukana siinä päihdepolikäynnillä vai että onko se kyseinen henkilö siellä niinku itekseen. Ja tässäkin päästään takaisin siihen stigmaan. No kyllä. Ensinnäkin päihteet on tabu, niistä ei puhuta ehkä sen takia, että ne koskettaa aika monta suomalaista. Niin. Et aivan varmasti, jos käydään poliitikkoja läpi, niin kyllä siellä moni tietää, millaista on elää perheessä, missä jollain on päihdeongelma. Ja kyllä, päihteiden käyttäjät sanon tosi rumasti, mutta mun kokemus on, että politiikassa he on aika alinta kategoriaa, josta ei tavallaan haluta puhua. Ja silloin, kun meillä on tämän tyyppinen arvomaailma ehkä vallalla, mikä nyt on, niin silloin se nähdään vain yksilöongelmana. Että se on se, niinku, että itse olet mokannut elämässä, niinku, että sä oot suurin piirtein taakka yhteiskunnalle. Ei suostuta näkemään sitä, mitä kaikkea, mistä ihminen koostuu, mitä siellä taustalla on, mitkä asiat on johtanut siihen. Kaikesta puhutaan ennen vaaleja, niin kuin aina sanon, että kauniit vaalipuheet on. Se näkyisi viime eduskuntavaalien alla. 91% ehdokkaista eduskuntavaaleissa oli sitä mieltä, että ehkäisevä päihdetyö tarvitsee lisää rahaa ja resursseja. No mitä me nähdään, mitä nyt tapahtuu vaalien jälkeen. Ja kaikki hallituspuolueiden enemmistö oli silloin sitä mieltä, tai niiden eduskuntavaaliehdokkaiden ja valittujen kansanedustajien. No totuus on se, että sit sieltä leikataan.
eikä euroja näkyvissä sinne päinkään. Kunnes se osuu omaan hetkeen. Sitten kun se onkin se oma lapsi, joka on siellä kadulla siellä porukas, tai se tulee riittävän lähelle, niin silloin ihmisten silmät aukeaa. Se on tavallaan aika surullista, koska kyllä me päättäjinä ollaan vastuus ja meidän pitäisi huolehtia tavallaan niin kuin kaikista yhteiskunnassa silloinkin, kun se ei kosketa juuri siinä hetkessä meitä itseämme. Puhuit tuossa alussa just siitä, että miten vaikka sun suhde sun äitiin on kuitenkin ollut silloin muksuna ihan siis turvallinen ja lämmin ja kaikkea. Onko se sitten tuossa teiniään, tai sanotaan niin kuin just vaikka akselilla 14-18, onko se edelleen ollut tämmöinen niin kuin turvallinen, lämmin? Ei. Et se muuttui tosi merkittävästi. Mä olin koko ajan tosi silleen vihanen ja tosi silleen niin kuin reunalla jotenkin, että mä saatoin niin kuin napsahtaa ja raivostua. Ja toki se, mikä kiristi sitä tunnelmaa siellä kotona, oli se, että jatkuvastihan tuli koulusta soittoa, poliiseilta soittoa, jostain muualta soittoa siitä, että mä käyttäydyn huonosti, mä en tule paikalle. Jatkuvasti riideltiin ja mun äiti on joskus kuvannut sitä mulle, että hänestä tuntui silleen, kun mä olin yläasteikäinen, että mä niinku vihaan sitä. Ja musta nyt vaan tuntui siltä, että mä vihaan kaikkea. Ainoa, mitä mä en vihannut, oli ne kaverit ja ne huumeet, mutta kaikki muu oli mun mielestä niinku jotenkin perseestä ja mun tiellä. Mä olin tosi sille haastavassa jotenkin sisäisessä tilassa. Ja se toki niin kuin katkaisi sen niin kuin meidän sellaisen niin kuin yhteyden niin kuin tosi voimakkaasti ja tulehdutti sen kodin tosi voimakkaasti ja aiheutti mun äidille niin kuin valtavan kuitenkin sitten semmoisen niin kuin uupumuksen kaikesta siitä huolesta ja siitä niin kuin tietyllä tavalla kyvyttömyydestä, että mä en suostunut oikein noudattaa mitään sääntöjä tai kunnioittaa mitään. Et mun elämässä ja tuossa niinku päihteiden käytössä niinku näkyy niin voimakkaasti se mun yksi tietty pelko siitä, että enhän mä vaan joudu naurualaiseksi tai eihän mua niinku nähdä nolona, joka on niinku, se niinku näkyy siinä kaikessa. Mä tiedän siis, mistä se niinku tavallaan tulee, se niinku, että mulla on paljon tai useampi semmoinen kokemus lapsena mun isästä, että niinku, kun on ollut niitä hetkiä, missä me ollaan vietetty aikaa, niin mun isä on saanut niinku mut tuntee häpeää siitä, että mä en ole jotenkin tarpeeksi hyvä. Joku käytännön esimerkki, että mun isä lasketteli tosi paljon ja se tarkoitti, että piti niitä varusteita huoltaa. Ja sitten se esimerkiksi joskus pyysi mua vahaamaan jotkut skimbat tai jotakin. Ja mä olin silleen, että en mä tiedä, miten se tehdään. Ja hänen vastaus oli silleen tosi turhautunut, että miten sä et tiedä, että sä oot mun poika. Vaikka hän ei koskaan ole opettanut mulle mitään taitoa, mutta hän oli aina turhautunut siitä, että mä en osaa ja mä en ole tarpeeksi hyvä. Ja se asetelma oli, että mun olisi pitänyt ansaita se, että mä oon hänen poika. Ja mä en ikinä yltänyt siihen, tai mä en ikinä kokenut, että mä olisin ollut niin kuin hänen silmissä hyvä. Ja siitä mulle jäi niin valtava pelko siitä, että mä en kelpaa tai että mä joudun tuntea häpeää. Ja se vaikutti siihen, miten mä tunnen häpeää elämässäni, että siitä jäi niin kuin ihan abstrakti tavallaan ne mittasuhteet, miltä häpeä minussa tuntuu. Niin miten toi muuten, ollaan nyt jonkun verran puhuttu sun ja sun äidin suhteesta, mutta tuossa sä naurahdit jo vähän alussa, kun mä kysyin, että oliko iskä Pietarsaaressa. Kuka sun iskä niin kuin oli? Niin, mun isä oli monella tavalla tosi siisti ja taitava, mutta monella tavalla tosi rajoittunut. Hän oli päihdeongelmainen. Hänellä oli paljon niin kuin salaisuuksia, vankilataustaa. Ja se, mitä mä oon niin kuin, hän on myös tavallaan niin kuin mysteeri.
mä en oikein niin kuin tiedä, mitä kaikkea hänen elämään kuuluu. Mä tiedän semmoisia vaiheita, että jossain vaiheessa hän asui Intiassa kommunissa. Jossain vaiheessa hän omisti purjeveneen ja reissasi sillä. Ja jossain vaiheessa hän niin kuin on ollut joku kuvaaja. Ja jossain vaiheessa hän oli kasvisravintolan kokki. Että tavallaan sillä on ollut valtavasti taitoja, mutta se, millaisena ihmisenä hän on niin kuin mulle näyttäytynyt, on tietyllä tavalla sellainen niin kuin vähän katkera, vähän vihainen maailmalle, koska se maailma on niin kuin kohdellut häntä jotenkin väärin ja on jotenkin hänelle niin kuin velkaa. Ja se ei ole kuitenkaan ikinä pystynyt olla mulle silleen niin kuin vanhempi, tai se ei ole ikinä pystynyt olla mulle isä. Et mä oon nähnyt sitä tosi vähän mun elämän aikana. Ne hetket, kun mä oon nähnyt sitä, se on yleensä myös juonut. Että kun meillä on ollut kiva reissu Suomenlinnaan, niin sen jääteehen menee kossua. Ja niin kuin silleen. Mä oon nähnyt sitä niin kuin, tosi rajusti pahoinpideltynä, kun se on kidnappattu ja se niin kuin kapuaa jostain takas. Ja niin kuin, ja ehkä siinä häiritsee se, että mä en ikinä tiennyt sitä totuutta myöskään, eikä kukaan muukaan, että mitä siinä on tavallaan niin kuin tapahtunut. Että aina tollaisissa hetkissä se perustelu oli se, että joku rasisti jotain. Mutta mä en itse ainakaan niin kuin usko siihen, että silloin jos elää sellaista elämää, että käyttää päihteitä ja tekee rikoksia, niin mä näen, että kaikki tollaiset niin kuin kidnappaukset ja pahoinpitelyt on tosi vahvasti niin kuin linkissä siihen. Mutta mun isä ei ollut mulle kaiken ton takia turvallinen, mutta ennen kaikkea se, että musta ei tuntunut, että se olisi kiinnostunut musta. Olitko kiinnostunut siitä? Lapsena, joo. Sitten mä tulin aikuiseksi. Mä muistan, mä oon tavannut sitä satunnaisia kertoja. Oli muistaakseni mun 19- tai 20-vuotis synttärit. Mä menin näkemään sitä Hietsun torille. Ja mä muistan vaan, kun mä niinku seisoin siellä ja se touhasi sitä omaa juttuunsa, mä tajusin, että sitä ei vittuukaan kiinnostaa, että mä oon niinku täällä. Ei se kysy multa mitään. Ei se ole vaan niinku kiinnostunut musta. Ja mä muistan, että se tuntui ihan uskomattoman niinku pahalta. Ja ehkä se oli tuntunut aikaisemmin, mutta silloin mä ainakin niinku hyväksyin se, että mä en ole sille niinku kiinnostava. Ja se on tietyllä tavalla aika musertavaa, että on semmoinen niin kuin lapsenomainen tarve ja toive siitä, vaikka mä olin aikuinen, että mun isä pitäisi musta ja haluaisi jotenkin olla mun kanssa. Ja ikinä ei sit kuitenkaan niin kuin tuntunut siltä. Tää on vähän sotkunen. Täällä se johdat toimintaa. Täällä mä johdan toimintaa. Minkälainen muuten, jos voi kysyä tälleen, minkälainen auktoriteetti sulla on täällä näin? Onko se silleen, että kaikki kävijät ja kaikki, onko se niin kuin, että kaikki tietävät sinut niin sanotusti bossina ja sitten sen mukaan mennään, mitä sinä sanot? Niin, sitä on itse hirveän hankala niin kuin arvioida, koska itse en koe, että omaan mitään auktoriteettia, mutta niin kuin, kyllä kai siinä on semmoinen niin kuin ajan saatossa niin kuin muodostunut. Mutta edelleen mulle vittuillaan ihan yhtä paljon kuin tähänkin asti, mikä on aivan mahtavaa, että täällä vittuilu on välittämistä. Ja sitä tapahtuu aamusta iltaan ja varsinkin mulle tosi paljon, koska edelleen vuosienkin jälkeen niin mä aina otan tosissaan mitä mulle sanotaan. Ja kaikki nauttii siitä, että saa kiusata mua. Niin mun mielestä se on niinku vaan parasta, että minkään ei tarvii muuttua siis sinällään kenenkään käytöksen mua kohtaan, vaikka mä nyt oonkin toiminnanjohtaja. Että haluan olla niinku helposti lähestyttävä ja samalla viivalla oleva johtaja. Tämä on osana Tarmon koulu tai harkkajuttua loppumeininkiä, niin kannattaa mennä sinne mukaan. Nana tulee näyttää meille sitä, eikö niin? Joo. Kyllä. Joo. Ja sitten on kello 16 vielä ryhmää. Päivystävä Fattaluuta Jaki. Asiakasvastaava Emmi. Imurointi Tarmo, moppaus Juho, vessat Nanna. Ja sulkeminen Emmi ja Mira. Työnilaa. Okei, jos sä oot tullut tänne alun perin silloin, kun sä olet vielä käyttänyt
Niin okei, onko tämä voi olla vähän tyhmän itsestäänkin selvä kysymys, mutta jotain voimaa tai vastaavaa sä oot tästä paikasta saanut? No siis paljonkin. Et just se, mitä Mirva sanoi, niin kavereita. Sieltä rupesi tulemaan semmoisia ihmisiä, ketä sitten niinku oikeastaan vertaisryhmien ja muiden ohella sitten niinku rupesi pyytämään mua esimerkiksi muihinkin juttuihin mukaan. Lähdettiin harrastamaan, käytiin leffassa, no mä nyt oon huono urheilija. Mutta että kaikenlaista niinku toimintaa ja niistä tuli sellaisia ihmisiä, kenen kanssa niinku pystyi juttelemaan ihan niitä näitä. Sain niinku muuta ajateltavaa myöskin, että se tavallaan se oman niinku pään sisäisen kaaoksen selvittäminen oli siinä oli ihan tarpeeksi. Niin sitten sai tavallaan muuta ajateltavaa, sai tekemistä päiviä ja sitten kun tässä alkoi käymään, niin huomasi että se aika meni nopeammin. 5,5 vuotta ollut niin kuin tässä toiminnassa mukana tavalla tai toisella niin edelleenkin tämä on mulle semmoinen paikka, että mä koen, että tämä on niin kuin enemmänkin kuin työpaikka. Tämä on kuin kotiin tulisi. En muista päivääkään, että olisi niin kuin vituttanut tulla töihin. Leikkauksella haetaan nopeita säästöjä sokeana sille, että ne todellisuudessa tulevat vain kasvattamaan sote-menoja pitkällä aikavälillä. Harvan ihmisen huoli paranee odottamalla. Suomen turvallisuustilanne, kuten tiedätte, on muuttunut. Se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy tiettyjä osa-alueita säästää mahdollisilta leikkauksilta. Puhun tässä nyt esimerkiksi sisäministeriön ja oikeusministeriön toimialoista. Ainoa kohta, missä me voimme jotain toimenpiteitä tehdä, on kuntatalouden lisäksi sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut. Jos nyt on niin, että rahat ovat niin loppu, että ne eivät millään riitä meidän julkisiin perusterveydenhuollon palveluihin, niin miten hallituksella voi olla satoja miljoonia euroja, jopa 500 miljoonaa euroa laittaa yksityisiin terveyspalveluihin ja näihin yksityisiin terveydenhuollon yrityksiin, joille te siis annatte jopa enemmän rahaa kuin mitä te olette nyt säästämässä pois hyvinvointialueilta? Mutta sitten samaan aikaan, kun me mietitään sitä, että meillä on kuitenkin sit järjestöiltä leikataan niin kuin systemaattisesti niin kuin riippumatta siitä käytännössä, että minkälainen toimija sä olet. Mutta jos me otetaan tämmöinen niin kuin Stop Huumeille ry:n tyyppinen toimija, jonka budjetti on noin pieni, mitä se on, alle 1 miljoona vuodessa. Musta tuntuu, että se voi myös olla oikeasti aika haasteellista, koska järjestöjähän on sitten kyllä kanssa aika paljon, mutta miten me voitaisiin osata tavallaan rajata se ongelma just silleen, että jos meillä on, että meillä on tilanne, että meidän on syystä tai toisesta leikattava järjestöiltä, mutta miten me osataan kohdistaa ne leikkaukset just sit oikein, että nyt esimerkiksi Stop Huumeille ry olisi toimija, keneltä tätä rahaa ei tarvitse leikata. No, ensinnäkin täytyy sanoa se, että mä ymmärrän, että on huoli Suomen valtion taloudesta, niin minullakin. Mutta samaan aikaan, kun me puhutaan siitä, että leikataanko nyt sitten näiltä järjestöiltä, jotka toimii siis niin kuin hyvin pieninen rahojen varassa, tiedän itsekin siellä työtä tehneenä, ja joiden kyllä niin kuin vaikuttavuuttakin seurataan jo nykyisellään, varmasti voidaan aina seurata lisää, mutta jotenkin ehkä osa ajattelee, että siellä vaan puhustellaan jotain ja kukaan ei seuraa, mitä tehdään, niin se ei pidä siis paikkaansa tietenkään. Niin se on jännä juttu, että kyllähän meillä sitten samaan aikaan hallitus löysi kuitenkin budjetista rahaa vaikka tällaisia tasa-arvoa käytännössä vastustaville muutamille kyseenalaisille järjestöille. 500 miljoonaa lähti avustusta, löydetään rahaa turkistarhoille, löydetään rahaa yritystukiin vaikka Ruotsin laivoille ja lentoliikenteeseen. Että niin kuin, mä väitän, että politiikan lähtökohtaisesti aina arvovalintoja. Mutta se ei toki poista sitä, että kyllä, meillä on valtiontaloudesta tiukkaa ja tulee olemaan tulevaisuudessakin. Mutta tavallaan mä en niin kuin hahmota sitä kokonaisuuslogiikkaa siinä mielessä, että me tiedetään jo tällä hetkellä, että järjestöt tekee itse asiassa tosi halvalla ja paljon vapaaehtoisuuteen myös pohjautuen, niin tosi paljon sitä työtä, mitä oikeasti itse asiassa julkisen kuuluisi kantaa ja hoitaa, vaikka siellä päihdepuolella. Ja silloin, jos me leikataan niin kuin siitä palikasta, niin eihän se tarve häviä. Ei se ihmisten tavallaan mielenterveyden haasteet, päihdeongelmat, jaksamisen haasteet, mitä ikinä siellä järjestökentällä onkaan, niin sehän ei se niin kuin katoa siinä leikkauksella, vaan se siirtyy niihin terveyskeskuksiin, joita sitten samaan aikaan vähennetään ja niitä palveluja niin kuin leikataan. Ja no mitä se tarkoittaa? Ei meillä ainakaan ne katujengit vaikka vähene semmoisena symbolisena asiana, mistä puhutaan. En osaa silleen niin kuin hirveän paljon muualta sanoa, mutta ei se ainakaan niin kuin päihteiden käyttöä se ei tule ainakaan vähentää tässä maassa. Otan itteni tähän mukaan, että silloin kun tulin tähän toimintaan, niin rahaa ei juuri ollut. Semmoista rahaa, että olisi pystynyt kuukauden elämään. Saatiin melkein viikon. Niin tavallaan sit se, että kun on tämmöisiä paikkoja, mitkä niin kuin auttaa
mistä saa ruokaa, mistä saa niin kuin tavallaan kaiken, mitä siihen sen hetkiseen elämään tulee, niin jos tämä viedään pois ja siitä leikataan, niin se on todella hurjaa. Me viedään ihmisiltä kuitenkin niin kuin siinä kohtaa moneltakin ihmiseltä, niin me viedään semmoinen ainoa ilonaihe jopa. Nämä on semmoisia paikkoja, mitkä merkitsee enemmän kuin että tämä olisi vaan paikka. Että niin kuin itsellekin silloin, kun mä täällä kävin, niin, ja sen jälkeen kun on ollut, niin sen kaiken, mitä mä oon niin kuin täältä saanut, niin en mä pysty sitä niin kuin edes tavallaan rahassa mittaamaan. Niin se, että semmoinen paikka, mikä tarjoaa semmoisia juttuja ihmisille, jotka sitä todellakin tarvitsee, niin kyllä se on niin kuin todella surullista. Kyllä se on todella väärästä päästä säästämistä. Ministeri Juuso, te johdatte sosiaali- ja terveysministeriötä. Julkisuudessa näyttää siltä, että edes te ette puolusta näitä meille kaikille tärkeitä palveluita. Miksi näin? Mutta olen myös aika surullinen vaikka meidän sosiaali- ja terveysministerin toiminnasta siinä mielessä, että en mä ole nähnyt sellaista niin kuin halua puolustaa sitä omaa toimialaa, jossa just puolustettaisiin tavallaan näitä palveluita. Toki hän on varmaan puolueensa vanki, mutta sitäkään mä en ymmärrä, että vaikka perussuomalaiset, hän on niin kuin kansanpuolue, tai niin kuin mä oon ymmärtänyt ainakin, he niin kuin pitää suomalaisten puolta, niin kenen suomalaisten? Ei tällä logiikalla kovinkaan ison osan, koska meillä on tosi moni ihminen, joka kärsii nyt tästä politiikasta, mitä tehdään. Ja siksi mä vielä palaan kerran näihin katujengeihin, koska ne on semmoinen poliittinen termikin tällä hetkellä aika vahvasti. Niin on niin kuin suurinta bluffia väittää, että tämä hallitus lisää turvallisuutta kaduille, koteihin, kouluun, karsii katujengejä. Höpölöpö. Nyt tehdään nimenomaan päätöksiä, jotka syventää niitä syitä, miksi meillä tullaan jatkossakin näkemään nuorten väkivaltaa, miksi meillä tullaan jatkossakin näkemään erimuotoisia katujengejä tai eriasteisia tyyppisesti. Niin ehkä mua niin eniten ärsyttää semmoinen bluffi. Sanottaisiin sitten suoraan, että meitä ei niin kiinnosta. Että me haluamme varmistaa, että rikkailla on rahaa ja tietyt tahot toimii, niin sanottaisiin ääneen se. Mutta sellainen niin väite, että me lisätään turvallisuutta, kun kaikki tutkimusnäyttöasiantuntijat, sote-kentän ammattilaiset, kasvatus- ja opetusalan ammattilaiset, turvallisuusviranomaiset huutaa, että tämä on väärä suunta, että tämä vie Ruotsin tiehen tyyppisesti, niin se ehkä saa välillä mun vereni kiehumaan. Se mun murrosikä meni sille aika pätkissä, että kun mä asuin siellä Pietarsaaressa, mutta sitten mä jouduin lastensuojelulaitoksiin kaikkien huumeiden käytön ja niin kuin pienten rikosten seurauksena. Että mä oon siellä välissä asunut niin kuin Kurikassa, Nummelan nuorisokodissa ja on ollut jossain laitoksessa Evijärvellä ja niin kuin ollut siellä ympäri Pohjanmaata. Ja joo, sitten niin se viimeisin huostaanotto oli kuitenkin niin, että mä pääsin pois, kun mä täytin 18. Sitten mä asuin pari kuukautta Pietarsaaressa. Mä olin sieltä laitoksesta hoitanut itselleni oman asunnon. Ja sitten mä muutin sinne, asuin siellä sen kesän, jonka jälkeen mä sitten palasin Helsinkiin. Mulla oli se asunto. Niin se tarkoitti sitä, että me pystyttiin tilaamaan sit ulkomailta huumeita siihen asuntoon. Ja joo, käytimme dark webia ja bitcoinia ja tilattiin sinne huumeita. Ja joo. No ihanaahan se oli. Se on musta niinku kuvaavaa, että jos tonnikäiset niinku levottomat sähäkät kundit, joille on niinku, kaikilla on jokseenkin tuollaista niinku isätraumaa tai jotain ja meidän on vaikea osoittaa hellyyttä ja puhua toisillemme tunteista, niin sitten kun me käytetään heroiinia, niin me saatetaan maata 4 ihmistä vierekkäin 12 tuntia sängyssä ja jutella. Ja osoittaa jotenkin välittämistä toisillemme, että se tavallaan avasi vaan kaiken sellaisen. Niin kuin. Mutta toki ne on semmoisia ensipuraisuja, että kyllähän se muuttuu. Mutta se on ollut jollain tavalla niin kuin maailmaa mullistavaa. Että siinä aluksi kaikki tollaiset kokemukset vahvisti sitä mun oloa siitä, että mä haluan käyttää huumeita. Että tää on upeeta. Mä ajattelin, että ne kokemukset, että monet halus matkustella ja tietyllä tavalla mäkin ehkä halusin matkustella, mutta oikeasti mä halusin kokea elämää huumeiden kautta. Et se oli se mun niinku vilpittömin jotenkin halu. Että mä haluan vaan paljon kokemuksia ja tuntemuksia huumeista. Miten susta tuli diileri?
se toinen syy on se sama syy kuin miksi mä halusin olla se jäbä, joka oli juonut ala-asteella. Mä halusin olla se jäbä, joka myy huumeita. Se tarjosi jotain nostetta, statusta mulle siinä niin kuin maailmassa, vaikka ei todellakaan nyt ymmärretä väärin, että mä olisin ollut jotenkin merkittävä huumekauppias. Että mä olisin oikeasti myynyt millään mittakaavalla isoja määriä. Se ei niin kuin pidä paikkansa. Mutta mä myin huumeita, koska se teki mun mielestä niin kuin siistin. Se antoi mulle valtaa yli niiden ihmisten, jotka osti niitä huumeita multa. Ja toki se taloudellinen hyöty. Et siinä vaiheessa, kun se riippuvuus oli sellaista, että mun piti käyttää 5 ainetta joka päivä vaan semmoiseen niin kuin maintenance level balansointiin, niin miten ihmeessä siihen olisi fyrkkaa, jos se ei käy töissä? Eikä varmaan sittenkään, että se oli toinen motivaatio, mutta se palveli ihan hirveästi myös mun itsetuntoa. Miten oli ne 5 ainetta, mitä sä vedit? No, se mun ruletti oli semmoinen, että mä tarvitsin bentsoja eli rauhoittavia lääkkeitä, mä tarvitsin sitä Subuteksia, mä tarvitsin alkoholia, mä tarvitsin kannabista ja amfetamiinia. Esimerkiksi hallitustasolla saatetaan arvostaa tai ei arvosteta järjestötoimintaa, niin miten sä itse lähtisit purkaa, jos sä mietit silleen, että mikä on järjestöjen todellinen lisäarvo suomalaiselle yhteiskunnalle? No mä ajattelin, että se yksi haastehan tulee varmasti siitä, että paljon sitä työtä, mitä tehdään järjestöissä, niin sen tavallaan sitä hyötyä yhteiskunnalla on välillä vaikea osoittaa euroissa. Mä tarkoitan vaikka sitä, että silloin kun mä tein järjestötyötä nuorten aikuisten kanssa, niin tavallaan helposti kun ihmisten kanssa puhuin, niin heidän ajatus oli se, että no kuinka moni niistä työllistyi heti sen teidän kurssin jälkeen. Sitten silleen, että no, ne lähtötilanteet oli niin vaikeita, että osa työllistyi joo, mutta ei suinkaan kaikki. Mutta se ei tarkoittanut, etteikö siitä olisi ollut itse asiassa tosi iso mittava hyöty yhteiskunnalle, koska he saattoivat vaikka sitä kautta löytää polun muihin niin kuin viranomaispalveluihin, he saattoivat saada poikki lähisuhdeväkivallan kierteitä, mutta ne on aika vaikeaa osoittaa euroissa. Mitä ylemmäs mennään siitä päätäntäportaassa, niin sen kauempana ne on sieltä niin kuin toimimisesta niiden käyttäjien kanssa. Eli kuitenkin se, että mikä tapahtuu tuolla niin kuin liikkuvan työn ja asunnottomien palveluiden ja niin kuin mitä ikinä piikkien vaihtojen yhteydessä, niin ne tiedot, ne asiat, mistä siellä puhutaan, se pelko, se kauhu, se jotenkin se semmoinen niin kuin ahdistus, mikä niin kuin siellä päihteiden käyttäjien pään sisällä tapahtuu, niin se ei ikinä tule menemään niin kuin sinne ylimpiin päättäjiin. Ehkä se rikkinäinen puhelin on ehkä siinä se paras, että kaikki se, mitä niin kuin käyttäjien keskuudessa puhutaan, niin se vaihtaa sitä muotoa. Siitä tulee koko ajan niin kuin siistimpää, kivempaa, jotenkin semmoista niin kuin rosottomampaa siitä tekstistä ennen kuin se pääsee sitten sinne, missä sanotaan, että no kuinka paljon tänä vuonna voidaan käyttää rahaa. Toinen on ehkä se, että päättäjille ei ole aina tarpeeksi tietoa, mikä tulee siitä, että ei ole kyllä tarpeeksi kiinnostusta siitä, mitä niissä järjestöissä oikeasti tehdään, koska kyllä järjestöt haluaa kertoa työstään. Toki heillä ei ole sellaisia lopparikoneistoja, mitä meillä on vaikka jollain isoilla teollisuuden aloilla. Eli heillähän on pienet resurssit, he yleensä kädet savessa tekee työtä. Ei heillä ole täällä aikaa samalla tavalla kykyä istua tai järjestää seminaareja kansanedustajille. Ja silloin se vaatii mun mielestä päättäjiltä aktiivisuutta, olla yhteydessä, osallistua erilaisiin toimintaryhmiin, mitä täällä toimii, ja niin kuin kaivaa tietoa, jotta ymmärtää, miten tärkeää se on myös valtion taloudelle, vaikkei sitä pystytä aina euroista suoraan osoittamaan. Et jossain vaiheessa siinähän ei ollut enää kyse siitä, että tätä mä haluan tehdä. Et siitä oli kyse siitä, että mä en osaa tehdä mitään muuta kuin tätä. Riippumatta siitä, että tavallaan oli tullut jo negatiivisia vaikutuksia. Siinä vaiheessa, kun mä oon viiteaineeseen riippuvainen, niin oli tavallaan monta vuotta jo välissä, että oli tapahtunut tavallaan, että huumeet ei tarjonnut enää pelkkää herkkua. Niitä kavereita oli kuollut, niitä oli joutunut vankilaan. Mä olin saanut psykoottisia oireita, mä aloin saamaan harhoja ja voimakkaita ahdistuksia ja vierotusoireita ja kaikenlaista niin kuin kamppailua. Mutta mä en enää pystynyt käsittelemään mitään tunteita. Mä pakenin koko ajan kaikkea, joka oli myös se syy, miksi mä käytin sitä viitta-ainetta. Totta kai niihin oli muodostunut riippuvuus, mutta senkin takia, kun mikään aine ei enää helpottanut siihen mun tuskaan ja siihen pahaan oloon. Ja se tarkoitti myös paljon semmoisia käytännön asioita, mitä piti blokata. Eli mä en enää pystynyt kuuntelemaan musiikkia. Musiikki herättää tunteita. Mulla meni 1,5 vuotta, melkein 2 vuotta, että mä en kuunnellut biisiä.
koska se oli niin ahdistavaa, että tulisi joku tunne. Mulla oli aina himassa päällä joku sarja, joku möly. Mä en kattonut sitä, koska siitäkin voisi tulla tunneita, mutta pakko oli jotain ärsykettä vastaanottaa, että mä en kuulisi mun ajatuksia tai tunteita. Mä en pystynyt nukkua, koska kun menee nukkumaan, pitää laittaa silmät kiinni ja olla itsensä kanssa. Se on varmasti ollut tosi merkittävä tekijä. Kun ihminen lopettaa nukkumisen, niin siinä alkaa niin kuin ihan ilman huumeitakin sekoamaan. Toki mä välillä sammuin ja nukahtelin, mutta mun rytmi oli kuitenkin, että mä niin kuin ne viimeiset 2 vuotta, että mä valvoin 3-5 vuorokautta kerralla ja sitten mä heräsin jostakin, kun mä olin tuupertunut. Ja toinen asia, mikä varmaan se, että en mä juuri syönyt mitään. Jotain cornflakesia ja sokeria kaadoin päälle. Riisifrutteja kuuluu mun ruokavalioon aika paljon. Mä ajattelen, että se on toki niiden huumeiden, mutta myös noiden valintojen yhteissumma. Ja sen niin kuin kehän, että mitä rajummaksi se mun tunne siitä voimistui, että ei helvetti, että mitä musta on tullut. Että kun mä rupesin näkemään sen haamun siellä peilissä, joka pelkää kaikkea ja ei poistu enää kotoaan, niin kyllähän mä olin pettynyt. Kyllähän mä olin niin kuin musertunut, että en mä ajatellut, että musta tulisi tällainen. En mä halua tätä enää. Ja se viha, mitä mä koin niin kuin, ja pettymys itseäni kohtaan, koska mä koin, että mä oon joka puolelle pettymys. Mä oon tälle maailmalle pettymys. Mä oon tälle mun perheelle pettymys. Mä oon mun kavereille pettymys. Mä oon itselleni pettymys. Ja ainoa asia, joka hän siihen helpotti, oli kuitenkin ne huumeet. Ja samaan aikaan se pahensi, koska sitten mä olin taas uusi pettymys. Niin se oli semmoinen kehä, että mä pyörin ilman mitään ulospääsyä. Ja sitten jossain kohtaa se niin kuin kuminauha vaan napsahti. Et toki vuosia oli ollut psykoottisia oireita, että valvomisten ja tuollaisten pitempien rallien jälkeen oli niitä, että tossa on joku. Mua pelottaa, että se on tossa se puhuu, mutta mä tiedän, että toi ei ole totta. Mä tiedän, että helvetti toi varjo, joka tuossa hyppii, niin ei ole oikeasti siinä. Että nyt on aika ottaa 2 rauhoittavaa lisää ja juoda vähän bissejä. Mutta sitten toki siinä viimeisenä vuotena se muuttui, että mulla ei ollut mitään hajua, että se oli niinku totisinta totta. Mikään ei ollut niin totta kuin ne mun harhat niistä ihmisistä, jotka nöyryyttää mua, nolaa mua, eli ne samat pelot, mitä mulla oli lapsena, mitä mä olin painunut, niin näkyi siellä psykooseissa. Että oli ne sellaiset niinku stereotyyppiset prätkäjengiläiset niinku leffoista tai poliisit, että ne oli ne 2 instansseja, joka mun perässä oli. Mutta ne ei ikinä niissä mun psykooseissa, että se pelko oli, että ne tappaa mut tai pidättää mut, mutta ne ei ikinä tehnyt kumpaakaan. Ne vaan piinas mua sillä uhalla. Ja mä muistan, että mä olin niin romuna siitä henkisesti, kun se saattoi kestää niin kuin useamman viikon, se psykoosi. Ja mä nukahdin välillä ja mä herään psykoosissa ja mä nousen ylös ja näen, että mun lattialle on muropaketista leikattu kirjaimia, että vitun amatööri, että me tiedetään susta kaikki. Ei siellä ole oikeasti ollut mitään kirjaimia tai että ne on asetellut jotain leluja mun taskuun ja sitten mä katson, että tämä lelu on viesti ja niin kuin, että ne on ihan absurdeja juttuja. Mutta mä oon kokenut vaan, että jotkut niin kuin pelaa mulla, ne nöyryyttää mua ja mulle käy niin kuin huonosti. Ja joo. No mahdoton on pyytää tavallaan niin kuin apua, kun sä et tiedä mitä sä pyytäisit. Ei missään lue tuolla, että mitkä maksusitoumukset on tällä hetkellä tai mitkä paikat on kilpailutuksessa voittanut, että sä pääsisit sinne. Ja missään ei lue, että kuinka paljon on katkolla jonoa ja sieltä tulee vaan aina suoraan se 3 viikkoa. Ja niin kuin, sun on mahdoton pyytää asiaa, mistä sä et niin kuin mitään tiedä. Ja sitten jos sä et osaa pyytää sitä, niin sitten tavallaan ehkä se sun oma halukkuus ei ole tarpeeksi suuri tiettyjen tahojen mielestä ja sitten niin sut laitellaan odottelee. Siitä, niin kuin siitä stigmasta puheen ollen, niin kyllähän se niin kuin, kun se vaikuttaa niin kuin mun kohdalla vielä näin 5,5 vuoden jälkeenkin. Että kyllä vieläkin, niin kuin, no en enää ajattele, että en voi mennä johonkin paikkaan, koska näin ja näin musta ajatellaan. Mutta että sitä väkisilläkin niin kuin omassa päässään pyörittelee. Niin mitä se on silloin niin kuin muutamien päivien, muutamien viikkojen jälkeen, kun kaikki paikat, sä et ole ikinä oikein ollut tervetullut mihinkään. Ja sit sun pitäisi lähteä niin kuin hakemaan apua. Se, että sitä apua ei ole saatu, sä et ole ollut puhelimen ääressä silloin, kun sitä apua olisi sulle tarjottu. Ja jotenkin niin kuin, sä oot mokannut monta asiaa.
niin sit sun pitäisi mennä takaisin niin kuin hattukourassa. Niin kyllä se on tosi hankalaa. Ei enää saa edes niinku piikitettyä itseensä niitä aineita, kun ne suonet on niin rikki ja sitten on työnnetty niitä piikkejä sinne kaulaan peili edessä ja joutunut katsomaan itseään ja niinku se itku on valahtanut tavallaan silmiin. Et ei, se niinku viha ja pettymys itseään kohtaan, että kuka helvetti toi jäbä on tuolla. Ja se niinku pikakelaus siihen, että meidän piti juhlia, meidän piti olla frendejä, kaiken piti olla niinku hyvin ja sen ei pitänyt olla tällaista. Niin kyllä ne on ollut sille aika musertavia hetkiä, että siinä on realisoitunut se, että mä en niinku halua tätä. Että vittu mun elämä on huonoa. Ja mut sitten toi psykoosi vielä toi sen, mitä mulla ei enää aikaisemmin ollut. Et en mä silloinkaan osannut vielä pelätä, että mä kuolen. Vaikka niitä mun ystäviä oli siitä ympäriltä kuollut, niin jotenkin se ei ikinä realisoitunut mulle, että mä saatan kuolla näihin. Mutta se realisoituu, että mä tuun ehkä hulluksi. Että mitä jos tommonen ei lopu? Että mä vietän niinku lopun elämäni jossain osastolla peläten. Ja se on niin kammottava kokemus se, kun sä näet jotain ja kaikki muut sanoo sulle, että hei Joonas, toi ei ole totta. Se on niin avuton ja hirveä kokemus, koska se psykoosi, se tekee siitä sulle niin totta. Ja kaikki muut on hulluja, kun ne ei näe sitä totuutta. Et se kyllä niin kuin säikäytti mut tosi voimakkaasti. Ja olinhan mä sitä ennen käynyt katkoilla ja joskus jossain päihdehoidoissakin, mutta en mä halunnut mennä sinne lopettaa huumeita. Mä halusin mennä sinne hoitamaan jotkut akuutit vierotusoireet. Mä en halunnut olla opioideihin riippuvainen, koska se on tosi turhauttava riippuvuus. Mun on pakko vetää sitä Subuteksia joka päivä, että mä en ole kipeä. Mutta ei mulle tuu sitä enää mitään niin kuin olojakaan. Miten toi sitten on mennyt, jos mennään niin kuin siihen katkaisuun tai siihen, että sä pääset sitten niin kuin eroon tästä kaman vetämisestä, niin kuinka pitkä prosessi se on ollut? No sehän tarkoittaa sitä, että ensin pitää saada päihdepolille sinne mun työntekijälle aika. Mulla on ollut silleen ihana tilanne, mulla on ollut ihan vitun huikea päihdepolin työntekijä. Ja sinne on saatu joku aika, sitten on pitänyt ilmaista se halu, että mä haluan tonne niinku katkolle. Ja sitten se tarkoittaa, että sä pääset katkojonoon. Käsittääkseni se maksimijonotusaika pitäisi olla 3 viikkoa. Mun kohdalla se ei ole ikinä toteutunut. Mä oon vähintään kuukauden ollut aina katkojonossa, yleensä pitempään. Joskus on 6 viikon jälkeen soittanut jonohoitajalle, että mikäs tilanne, ja on ilmennyt, että mut on otettu pois jonosta. Et yleensä katkopaikkaa odotettiin viikkoja. 1-2, että pääsin katkolle, oli semmoinen perus. Sähän oot nähnyt Joonaksen tulon tänne ja sen, mitä hän on tänä päivänä. En mä tiedä, mitä fiiliksiä sulle herää, jos näin niin kuin kysyy, että miten sä olet kokenut sen Joonaksen kehityksen kaaren? No siis Joonaksen tarinahan on yksi menestystarina, mitä monia muitakin tässä on niinku seurannut, mutta siis aivan huikea muutos ja on niinku aina hankala niinku ymmärtää, että kuinka niinku itselle semmoisilla niinku pienillä asioilla on, kuinka paljon sillä on merkitystä niinku sen yksilön elämään. Et mä just Joonakselle itse asiassa kaivoin yksi päivä sen, kun sanoin, että mä oon säästänyt näitä kaikkia lippuja lappui, niin Joonas vikana päivänään on kirjoittanut mulle lapun, missä lukee, että kiitos valtavasti siitä kaikesta luottamuksesta, tsempistä ja tuesta, mitä oot mulle antanut, että se on tehnyt ihmeitä. Ja sitten jotenkin edes niinku oot tajunnut, kun aina niinku näkee sen ihmisen niinku potentiaalin niinku saman tien, niin sitten se on hankala niinku ymmärtää, että miten se henkilö ei itse näe sitä. Miten sitten tuossa vaiheessa, jos nyt miettii vaikka sit sun äitisuhdetta ja sun suhdetta sun äitiin, niin miten se on sitten edennyt? Tai kysytään, missä tilassa se on niin kuin tänä päivänä? Tänä päivänä mä ajattelen, että no yksi niin kuin
parhaista asioista, mitä se, että mä en enää käytä huumeita, on tuonut se, että mä oon voinut tutustua mun äitiin ihmisenä sen roolin ulkopuolelta, että minä olen sinun poika ja sinä olet minun äiti. Se on totta kai valtava niin kuin yhdistävä tekijä ja semmoinen valtava luontainen rakkaus, mikä meidän välille siitä tulee. Mutta tämä on antanut mulle mahiksen tutustua siihen ihmiseen. Että kuka sä oot? Mitä sä oot tehnyt elämässä? Että sä et olekaan vaan mun äitiä minua varten, vaan sä oot joku ihminen. Ja mä oon tosi positiivisesti yllättynyt ja ylpeä mun äidistä, miten se on pystynyt luottaa siihen, että mä pysyn päihteettömänä kaiken sen jälkeen. Tai ehkä se, että se on pystynyt tavallaan irrottaa sen pelon siitä, että mitä jos toi alkaa käyttää taas. Että mä koen, että se on tosi upeata, miten hän on voinut niinku, vaan nauttia sitä, että okei, nyt hän ei käytä huumeita. Että se on niinku ihana, kun luontaista olisi, että okei, ihanaa, mutta jo valmiiksi pelottaa, että se varmaan käyttää taas, koska se on aina käyttänyt. Ja me soitellaan, me nähdään. Mun lempijuttuja on se, että mun mutsi tulee mun luokse yökylään. Nykyään me vaan voidaan olla. Me jaetaan niinku tosi paljon asioita. Ja joo, mä rakastan mun äitiä ihan helvetisti. Ja sitten jos mietitään niin kun sitä, mistä mä puhuin läheisistä, että kuinka paljon meillä on ihmisiä, joiden elämään vaikuttaa se. Mä en halua sanoa enkä tarkoittaa, että päihderiippuvainen ja ihminen, joka on sairas, hänellä on sairaus, päihderiippuvuus, että hän tavallaan olisi niin kuin ongelma läheisilleen, se ei ole se mun pointti, mutta kyllä se vaikuttaa läheisiin, se vaikuttaa aika laajaankin piiriin. Me tiedetään, että mielenterveys- ja päihdeomaisia joutuu jäämään pois töistä, heillä tulee sairauspoissaoloja, koska he on joko huolissaan siitä läheisestä tai heidän arki on kaoottista siellä kotona tai mitä ikinä. No sitten tullaan siihen, että jos perheessä on lapsia, niin miten se vaikuttaa seuraavaan sukupolveen. Kyllä me tiedetään, että ei se hyvin vaikuta, jos perheessä on päihdeongelma. Niin. Ja tätä maailmaa mä oon nähnyt tosi paljon, että sit kun sä haet sitä 3-vuotiaasta, joka nukkuu yksin asunnossa, kun vanhemmat on lähikapakassa, niin kuin semmoisessa huutaa siellä, niin kuin, että naapurit kuulee, että siellä on, tai niin kuin ne asiat, mitä niissä perheissä voi tapahtua, niin eihän ne pelimerkit ole hirveän vahvat, mitä silloin annetaan. Mutta meillä on valtavasti tutkimusnäyttöä, mitkä on riskitekijöitä. Eli kyllä me voidaan vaikuttaa ajoissa, jos me halutaan. Et se on niinku tavallaan poliitikoiden vastuun väistämistä, että me itse asiassa sysätään se vastuu aina sille yksilölle. Totta kai yksilölläkin on elämästään jotain vastuuta kuin aikuinen ihminen. Nuorista lapsille ei ole. Mutta se, että se on kyllä pelkkää vastuun kiertämistä. Että ollaan silleen, että hei, hoitakaa ongelmanne. Että kyllä se on niinku meillä täällä se peili, pitää ottaa kauniseen käteen, että mikä tässä yhteiskunnassa on vielä, että me menetetään niin monta nuorta niinku hautausmaille joka vuosi. Entä sun iskä? No, mun iskä on kuollut. Mun isä kuoli tossa, no, siitä on maks pari vuotta. Ja mä en ollut hänen kanssaan missään tekemisissä sitä ennen useampaan vuoteen. Et niiden synttäreiden jälkeen siellä Hietsun torilla, missä mä koen, että toi ei ole vaan kiinnostunut musta, niin erilaiset olosuhteet ajoi sit siihen niinku tilanteeseen, että niin kuin mä sanoin, mulla oli tuttu olla miesten kanssa konfliktissa. Niin mä sit osaksi hänen, siinä oli kummankin silleen aloitteita, mutta se meidänkin suhde muuttui konfliktiksi. Et siinä oli puolin ja toisin oli uhkailua ja jotain ryöstämistä ja sellaista. Ja sitten me ei vaan ikinä enää oltu tekemisissä. Et sen jälkeen mä muistaakseni olen törmännyt häneen kadulla kahdesti. Ja kummallakin kerralla se on kävellyt mua silleen vastaan, että se on tavallaan niin katsonut mun läpi, niin kuin mua ei olisi olemassa tai niin kuin se ei tuntisi mua. Ja vaikka se tilanne oli konflikti, niin muistan, että sekin oli kyllä silleen musertavaa, että nyt mä en enää edes ole niin kuin sulle olemassa.
Ja sit ei oltu moneen vuoteen missään tekemisissä. Mä oon siinä välissä lopettanut huumeiden käytöt ja välillä miettinyt, että kyllä mulla on paljon omaa osuutta tuossa isäsuhteessa ja kamppailu sen kanssa, että no, hän on kuitenkin ollut mun isä ja hänen olisi pitänyt olla mulle isä ja antaa mulle, että mä oon niinku kokenut sitä, että miksi mä en ole saanut sitä kokemusta siitä, että mulla on isä, joka rakastaa. Ja sitten selvisi, että hän kuoli. No sehän ei muuttanut käytännössä mitään. Me ei soiteltu, me ei nähty. Se ei ollut mun elämässä. Mutta samalla se niin kuin minun sisällä oleva lapsen tarve sille isän rakkaudelle myös jotenkin niin kuin tärähti. Että se realisoitui. Että vaikka mä en odottanut sitä häneltä, niin se myös realisoitui, että se ei ole myöskään mahdollista. Että nyt se niin kuin on kuollut se ihminen. Niin, se ei ole mahdollista hänen kanssaan. Mä oon ainakin tähän taloon tullut sen takia, että mä haluaisin varmistaa, että tässä maassa jokaisen lapsella on turvallinen lapsuus, nuorelle ehjä nuoruus, jokainen ihminen voisi voida hyvin. Niin se on mun mielestä tavallaan se meidän yksi niinku tarkoitus tehdä tätä työtä, tehdä politiikkaa. Siksi me pidetään tätä Suomi-valtiota pystyssä, että täällä jokainen voisi voida hyvin ja olla turvassa. Tätä voidaan katsoa joskus vuosia myöhemmin, mitä minä sanoin tyyppisesti, mutta meillä on mun mielestä sellainen kehitys, jos tämä jatkuu, niin me mennään semmoiseen niin kuin hyvin vahvaan yksilökeskeiseen, hyvin niin kuin oikeistolaiseen ajatteluun, jossa itse asiassa ei ole edes tarkoitus säilyttää julkista terveydenhuoltoa ainakaan tässä mittakaavassa. Ei ole ajatus, että on jotain julkisin varoin rahoitettuja järjestöjä, jotka auttaa ihmisiä, joilla on huumeongelma. Vaan ajatus on se, että olet oman onnesi nojassa. Jos sulla on läheiset, toivottavasti he auttaa. Jos ei, niin se ei ole niin kuin meidän ongelma tyyppisiä ajattelua, ja mä pidän sitä tosi vaarallisena. Sekä kansantalouden näkökulmasta, niin kuin PKT-näkökulmasta, talouspolitiikan näkökulmasta, mutta sitten tietenkin inhimillisesti. Et mulla ei ole ikinä ollut niinku elämässäni tarvetta edetä uralla. Et mä oon ollut aina vaan semmonen ihminen, että mulle riittää se, että kunhan mä oon onnellinen. Ja täällä vuodesta toiseen mä oon ollut onnellinen. Ja niin kuin Jussi sanoi, niin ei niinku vituta tulla töihin. Et se on siis ihan käsittämätöntä. Apua, mä harpeen itkettää tätä sanoa. Joo, mutta tää työ on tosi niin kun, iso osa minua. Ja toki olen myös varmasti iso osa tätä työtä. Mutta mä oon ollut täällä niin kun, puolet elämästäni. Et se, minkälainen mä oon tänä päivänä, niin on aika varmasti pitkälti muovautunut näistä kohtaamisista. Ja tästä kaikesta, mitä täällä on tapahtunut, niin on rakentanut sen, mikä mä niinku tänä päivänä oon. Ja on siitä kyllä niinku hirveän kiitollinen, että uskon, että olen niinku avarakatseisempi ja niin sanotusti parempi ihminen kuin että olisin ehkä ollut jossain muualla. Totta kai mä ajattelen vielä huumeita. Kyllä ne tulee mun mieleen, ne on muuttunut. Niissä ei ole semmoista valtavaa gravitaatioa ja hinkua niissä ajatuksissa. Et se tulee aika ohimennen, että pitäisikö sun vetää. Sitten mä mietin sitä, että okei, että jos mä nyt vedän, mitä sitten tapahtuu? Huumeita. Mä käyn tämmöisen niinku reitin, että mitä mun elämälle tapahtuu, kun mä käyn huumeita. Ja sitten mä oon siltä, okei, aika nihkeä soppa, että mitä jos se mä vaan vetäisin. Tää on ihan hyvä näin. Sitten tämmönen dramaattinen viimeinen kysymys loppuun, mihin sä voit vastata yhdellä sanalla. Että sun pitäisi kuvata jotenkin, että mitä sä haluat olla nyt ja tulevaisuudessa. Mitä se olisi? Yksi sana. Onnellinen.